Noin. No niin, morjesta vaan kaikille mun kattoille. Mä oon Tepatus ja pelataan tällaista indie-peliä kuin The Very Organized Thief. Elikkä tässä on nyt ideana mennä johonkin kämppään ja ryöstää sieltä hemmetisti kamaa. Mistäköhän se tota ottaa? Okei, okay, joo. Go for... Okei. Okay. Things to borrow. Digital camera, statue, mobile phone, tablet, vase, DVD player, painting, gold bar. Okei. Okay. Oho! Onks tässä... Oh, tässä on fysiikat. Ihana. Noniin, mikä sä oot? Statue. Take statue. Noniin. Tässä täällä on muuta ryöstettävää. Onks tää DVD player? Kyllä. Ai, telkkari tää ei kuitenkaan halua. Ok. Vase. Noniin, siinä on vase. Take money stack. Kenellä on niinku kasa rahaa vaan jossain? Okei. Okay. Okei, okay, toi ei ehkä kauhean järkevä. Pidetään valot pois päältä. Mitäs täällä oli? Digital camera, mobile phone, tablet, painting ja gold bar. Tää nyt ei varmaan... Siellä on money stack keskellä, mutta ei siellä taida olla muut. Okei. Okay. Office key. Avaimet toimistoon. Onko siellä money stack? Oh. Open. Disconnected. En halua koskea nyt tohon ainakaan vielä. Onko teissä mitään sisällä? Ei näköjään. Locked. Ha, ei siellä ollutkaan mitään. Okei, okay. Laptop. Ei, eikö me... Mitä? No nyt sit tuli tabletti. Kätevä. Pelästyin ihan homona tota kelloa. Ei tommosta saa tehdä. Painting, kyllä. Kello. Mitä mun pitää vielä ottaa? Digital camera, mobile phone, tablet ja gold bar. Mistäs me tällaista löydettäis? Mä vois olettaa, että mobile phone ja tablet vois olla jossain pöydällä vaikka. Ei. Mä nyt käytän tää talo läpi jo. Eikö täällä olisi mitään yläkertaa tai mitä? Mene nyt tuoli, aivan roskat fysiikat. Pick up. Hieno taulu. On täällä yläkerta. Mä tiesin, että mä näin. Eikö täällä ole ketään kotona? No ei, varmaan. Kyllä mä veikkaan, että ne olis huomannut meidät jo. No niihin, mitäs täällä on? Tablet. Hiiri. Eikö sä sitä halua? Ei sitten. Money stack. Open. 4794. Mikä toi koodi on? 4794. No pistetään mieleen. Mikä toi ääni on? Tuliks joku autolla pihaa? Oh man! Onks täällä jotain? Digital kamera. Oh! Joku tuli autolla pihaa! Yäk! Oh! Apua. Ai! Se on ihan mun peräs! Pääseekö tästä ovesta ulos? Escape! 1011 dollaria luuttiin. Ui saakeli.
Pistäkää kommentteihin, jos haluatte uuden roundin tätä. Koitetaan pölliä vähän lisää kamaa vielä. Joo, nähdään ensi videossa. Morjes!